kissoilla kyllä uskomattomat hermot, kun ajatellaan, että ne on viettänyt täällä eilisen päivän tuomarien tutkittavana ja ihmeteltävänä. Ja sitten vielä tämä, joka täällä loppukilpailu, niin vielä aika tämmöiseen intensiiviseen tutkiskeluun ja tarkasteluun, ja noin rauhallisesti ne tämän asian ottavat. Ja tässäkin, kun mulla on tietoa, minkä ikäisiä nämä kissat ovat, niin näin hirveän näyttely kuokareita siinä mielessä vielä ovat aika nuoria kissoja. Nuoria tyttöjä. Tosiaan tuolla Devonreksillä, mitä Erik Rey ja se Henrik tuolla tutkiskelevat, niin sillä on kiharaturkki. Se tuntuu käteen tosi hauskaan, mutta hän on krimin lammas. Me tullaan tässä paneelin aikana vielä näkemään toinenkin kiharakarvainen kissarotu nimeltä Cornish Rex, mutta siitä sitten enemmän kuin sinne asti päästään. Mutta tässä tosiaan on lyhyttä karvaa, oikein lyhyttä karvaa, kiharakarvaa ja pitkää karvaa. Yksi pieni otos. Niitä kissa voi itse asiassa näyttää, että kun päästään vielä eteenpäin kategorioissa, niin vielä enemmän erinäköisiä kissoja sieltä löytyy. Meillä on täällä tulos. We have a result here. Kaikki äänet menevät samalle kissalle. All the votes go to the same cat. Kissa 666. 666. Tämä Devon Rex pääryhmästä 4. Grantin champion Otimarre Kokeshi. Junior winner omistaja Szymczak Barbara Puolasta. Sieltä saapuu Barbara, paljon onnea. Congratulations. Tunteellinen hetki. Scandinavian Winner.